Hei, meillä on yksi Kuopion nuorisovaltuuston edustaja täällä, me halutaan pyytää se lavalle. Me löydettiin tosta takahuoneesta se, ja meillä on sille yllätyslahjana nitoja ja ilkeimmät niitit, mitä K-raudasta löytyy. Isketäänkö lappua vai persoalle? Hei Kuus! Olisiko kohdallaan, mitä jos nähtäis paljaat pakarat ja niitettäis siihen pari lappua? Häh? Hei, mikäs sun nimi on? Se on Riku ja Riku näyttää meille perseen. No niin, näitä eläiselle perse, tätä te ootte tullut katsomaan! Mulla on täällä ilkeimmät niitit, mitä Kuopiosta löytyy. No niin! Nyt Riku sä saat mikrofonin, niin saadaan heti kommentit. Lisää! Vieläks pistetään? Riku! Vieläkö pistetään? Älä merkitä meidän kanssa! Me sovittiin! Hei, Sipsuta siellä oli kunniakierros kerran! Lavan ympäri, että kaikki näkee! Hei! Isot aplodit Rikulle, Kuopion nuorisovaltuustolle! Niiltä löytyy rohkeita yritystä! Ja siitä lahjaksi saa Top Sportin